Thank you for my 4000 subscribers. And now aion tehdä 4000 tilaajan spesiaalivideon. Mietin, että mitä mä tekisin, mutta sit mä keksin tosi omaperäisen jutun. Mä kuvaan juna. Tässä tulee 4000 tilaajan spesiaali. Ohi menevä Intercity-juna. Tsekakkaa tää. Sellaista. Ei huono, vaikka itse sanonkin. Keksikää itse parempia spesiaaleja. Mutta kiitoksia paljon kaikille. Thank you for everyone.